niin, vittu. Elikkä lauantaina 7.6. niin Jyväskylässä Lutakon aukiolla kello 14. 14 reikä, niin sinne tullaan tältä Savosta ja Aaro lähtöä Islamista kansan ja muita blokaajia eteen lähtee, no Perstek, kun ei jää todennäköisesti kaivelemaan pallajien tänne Islamit. Näistä kysyin tuossa yhdessä vaiheessa, niin ei se, ei. Terveisiä vaan Perstek, kun jos katsot, niin jää sinä vaan niitä palleja ruopimaan sitten tänne. Ja. Mutta ei mitään. Siellä on sitten niin tämmönen nivaska on tarroja jaossa, että sieltä niitä suopita tulukkee sieltä sitten hakemaan. Ei mitään. Siellä nähdään. Lauantaina 7.6. kello 14 reikä Lutako Aaki. Ciao!